Olen Sami Pietikäinen, PTCF:n toinen perustajajäsen. Niitä alettiin kuvata niitä kuminpolttovideoita ja niitä laitettiin sitten nettiin ja sitä porukka seurasi yllättävän paljon. Siitähän tuli sanomista aika paljonkin, että tuommoista hölmöilyä harrastavat, mutta kyllä niillä vaan oli kysyntää. Kuvia ja videoitahan liikkui paljon netissä. Niitähän kuvattiin päivittäin ja joka viikonloppu ja kyllä ne päätyi sinne nettiin. Osalla porukastahan oli niin aika rankastikin rakennettuja autoja ja vähän niin laittomuuden rajamailla olevia. Ja joka päivähän sitä mietittiin, miten niitä saadaan katastettua sitten. Ja siitä se lähti sitten, joku muukin halusi samaan sitten ja liittyi joukkoon mukaan. Ja kyllä mä uskon, että sillä on ollut paljon sillä näkyvyydellä videoiden ja kuvien ansiosta on ollut tekemistä, että se muiden automerkkien tämmöisillä kerhoillahan minun mielestä ei ollut hirveästi tuommoisia kuvia ja videoita liikkeellä. Että ei ollut ihan niin hyvä tämä internettisysteemi vielä silloin kuin nyt nykyään. Ensimmäinen Bemari tuli kuvioihin 99 ja se oli E30 320i. Ensimmäinen auto oli Volkswagen Caddy heti 18-vuotiaana. Sen hankin, mutta jo vuoden päästä oli ensimmäinen BMW. E30 320i. No hetihän sitä piti ruveta rakentamaan. Että lähinnä poppivehkeitä aluksi. Ja sitten kun paino kasvoi autossa, niin sittenhän sitä tehoja tarvitsi lisää. Moottorin vaihtoa ja tietysti kuutiotilavuutta heti piti nostaa. Isoin moottori, 2,5-litrainen moottori siihen sitten. Pimmer Party. Tämä on pitkä tarina. 2002 oli Vienankavulla Eurotuningin avaajaiset. Se oli hieno tapahtuma. Porukka oli rentoja autoja ympärillä, käytiin kruisailemaan ja sitten samassa rytäkässä tuli Hurjapäät 1, joka oli kans monelle autoharrastajalle todella tuttu leffa. Ja siellä oli se Race Wars-tapahtuma ja sen pohjalta mä rupesin miettimään, että jotakin tämmöistä pitäisi meillekin saada. Kajanin lentokentältä käytiin kysymässä. Siellä nämä armeijan touhut häiritsi sitä niin paljon, että ne ei uskaltanut sinne päästä. Kävin sitten ihan Tsekällä Kalajoen lentokentällä pyörähtämässä ja siellä tuli oikea henkilö vastaan. Sekin oli ihan niin kauhea munkki ja saatiin sitten sovittua 2 tunnin aika lentokentälle. Lähinnä me kysyttiin sitä ihan muutaman tunnin tapahtumana aluksi, mutta se vähän valtautui nyt käsistä sitten koko viikonlopun tapahtumaksi myöhemmin. Että alun perin se oli ihan muutaman tunnin miittäjä, mutta siitä se lähti sitten jatkumaan. Ja siihen aikaan sosiaalista mediaa ei ollut. Ainoa pikkuinen foorumi, niin me saatiin hyvää porukkaa sinne ja siitä se sitten lähti. Pimmer Party, sillä hetkellä nimellä Pimmerfest oli vielä. Mutta siitä tämä koko homma sai alkunsa.
Pemari-harrastus oikeastaan alkoi jo ennen ensimmäisen Pemarin hankintaa. Ensimmäinen kipinä tuli Iisalmesta Pietikäisen Samilta. Hänellä oli E30 ja sen jäljiltä sitten tutka.net kautta Juhis-sivuilla eksyi ja sieltä asiasta innostui enemmän. Kyllähän se näytti jo heti ensimmäisenä 2 vuotena jo, että se nousu oli joka vuosi niin kuin tuplamääräiset. Niin. Ensinhän oli se 8-9 autoa ja siitä sinne foorumille muutamia kuvia laitettiin ja videoita. 2003 se triplaantui se määrä, saatiin lisää aikaa tuonne lentokentälle ja oli sitten varttimaalikalustoa vähän, että saatiin mitattua aikoja ja nopeuksia. Sitten 2004 on varmasti Pimmerpartujen se, joka räjäytti koko pankin. Sinne tuli muuan Sakuritoola E30 M5 tuplaturpolla. Ivan Greilix teki täyspitkän video siitä. Ja se oikeasti se Ritola show, kun se rupesi YouTubessa leviämään, niin se räjäytti koko pankin ja seuraavana vuonna oli väkiä 4 kertaa enemmän. Että se on se, mistä Pimmerpartu on varmasti syntynyt. No kyllä se ensimmäinen Saksan reissu varmaan sytytti koko hommaa, että se alettiin sitten Suomessa vähän samanlaista touhua harrastaa. Ja lähinnä kuminpoltolla se alkoi sitten. Että. 2002 vuonna olin Kajaanissa armeijassa ja siellä tutustuin Pietikäisen Sami ja Mykkäsen Juha-Mattiin ja sitä kautta lähti hommaan mukaan. 2002 BMW Action. Muistaakseni kesäkuuko se vielä oli sitten. No sehän oli heti perään sitten jo ensimmäinen Kalajoen tapahtuma. Sitä ennenhän sitä jo esivalmisteltiin. Sitä haettiin jonkun aikaa sitä paikkaa Suomesta, että missä semmoinen järjestetään. Ensimmäisen kerran Pimmerpartuilla ja BMW-tapahtumassa olin 2002 ja sitten ehkä 3 vuotta, 2005, niin olin jo sitten enempi järjestelypuolella siellä. Se 2003 ihan siinä alkumetreen lähti ja se lähti tuolta Irkistä ja ne on heti liikkeelle. Että eksyin oikeaan paikkaan oikeaan aikaan ja mulle esiteltiin, että tämmöinenkin yhteisö on olemassa. Että käy katsomassa webistä, mitä sieltä löytyy ja liittyy oikealle Irkki-kanavalle, niin jatketaan juttua siellä ja siitä se sitten lähti. Ensimmäisenä vuosina se vaan iski, että tämä on automerkki on oikea ja kaverit on oikeita siinä ympärillä ja niin se vaan sitten halusi auttaa enempi sitä ja tosiaan siirryin sinne järjestelypuolelle myöskin. Vuosi oli 2003 ja siitä olen ollut joka vuosi. Yhtään välivuotta ei ole mulla. Se oli 2003 sitten saman tien silloin jälleen kerran pienen yhteensattuma kautta, että Juha-Matti Mykkänen pyysi mua, että lähtisikö hänen mukaan, että hän on tulossa yhden auton kanssa Saksasta niin Helsinkiin, että mitä jos mä hyppään jousille ja lähden käymään tapahtumassa. Ja kyllähän se oli että jonkun verran oli kuullut tapahtumasta, mutta se oli jotenkin mieletöntä nähdä niin kuin ensimmäistä kertaa harrastajia ympäri Suomea ja ihan täysin erilaista kalustoa, mitä se kotipuolessa pyöri liikenteessä. Niin kyllä siitä ihan uskomaton fiilis jäi saman tien.
Ensimmäisen kerran on käynyt 2004 vuonna sattumalta. En tiennyt, että on tämmöinen tapahtuma olemassa, enkä tiennyt niin kuin PTCF:stäkään silloin vielä yhtään mitään. Itse asiassa tutustuin PTCF:n tapahtuman jälkeen vasta sitten, mutta silloin kävin ensimmäisen kerran silleen päiväseltään pyörähtämässä. Vuosi taisi olla 2004 tai 2005. Ainakaan korttia ei silloin ollut vielä, että se oli käytännössä semmoista takaluukussa matkustelua siihen aikaan. Ensimmäisen kerran olin vuonna 2005 tapahtumassa ihan kavereiden yllyttämänä. 2005 vuosi oli sitten myös ekana, eli 18-vuotiaana olin täällä ja vaikutuksen teki niin kovasti, että sen jälkeen hän ei ole kertaakaan jäänyt väliin. No kerta kaikkiaan se fiilis oli ihan älytön ja niin kuin tapahtumassa ja mikä meininki täällä oli ja sitten näki rakennettua kalustoa, mikä oli silloin niin kuin nuorelle kossille ihan pirun kova juttu. Ja se nälkä sitten kasvoi, että pakko sinne ensi vuonnakin päästä ja himot kasvoi, että ehkä mä joskus on itsekin jossain kilpailuissa pääsis mukaan sitten. Että sieltä se himo iski. Olisikohan se ollut joskus 2005-2006 vuonna, kun on ollut ensimmäisen kerran Kalajoella Pimmer-Party-tapahtumassa käymässä. Fiilisä oli hienoa ja erityisesti jäi mieleen yhteisö ja kaverit, että tuttuja tuli koko ajan ja ne on pysynyt vielä senkin jälkeen, samat ystävät, mitä on silloin tutustunut. Olen Tuukka Niinikorpi Naantalista, PTCF-nimimerkki Duke. Ehdottomasti, jos olet BMW-omistaja, niin kannattaa tulla tapahtumaan. Siellä näkee paljon erilaisia rakennettuja autoja, hyviä ihmisiä, hienoja autoja ja rento meininki. Niin jos nämä miellyttää, niin ehdottomasti vaan. Me ollaan aikaisemmin oltu täällä. Nyt ollaan nähty, mistä tässä on kyse. Järjettömät kekkerit, aivan sairasta. Tai muutama mielenpainuva muisto on aikoinaan ensimmäinen Pimmer-Party matka sinne. Se oli huikea. Siihen aikaan 2007, niin siinä oli alla E46 M3, sitten oli E34 M5, E387 50. Ja se oli semmoista aktiiviajo-meininkiä, vanhan liiton meininkiä, ja siitä on jäänyt semmoiset elämänmittaiset muistot siitä 600 kilometristä. Et ei ajettu ihan suorin tietä, kierreltiin vähän pienempiä reittejä ja fiilisteltiin. Ja sitten myös muutama seuraava vuosi meni vielä aika samoissa merkeissä, että ne matkat kesti reittivalintojen vuoksi pitkään, että tehtiin työtä sen eteen, että katsottiin semmoisia hyviä pienempiä teitä ja nautittiin siitä matkasta. Et itse päämäärä on toki tarkoitus, mutta hyvät autot alla, niin todellakin nautittiin niistä matkoista sinne. Partylla taisi ensimmäisen kerran käydä 2008, kun armeijasta pääsin. Se oli just se viikko selkä, kun armeijasta pääsin, niin kavereiden kanssa lähdettiin Partylla käymään. Sain ne houkuteltua sinne ja en muista kävikö kaverit enää uudestaan siellä, mutta itse ainakin niin tykästyin tapahtumaan, että sen jälkeen tullut käytännössä joka vuosi käyty. Että ainoastaan kun nuo muksut on syntynyt, niin ne vuodet on tainnut jäädä välistä, mutta muuten on kyllä sen verran tykännyt tapahtumasta ja tullut joka kerta käytyä siellä. Ensimmäisen kerran, varmaan 15 vuotta sitten ehkä voisin sanoa, että tullut ihan heti alkuunsa en tullut. Mutta sitten kun tulin, niin sillä tieltä ollaan edelleen, eli ensimmäisenä vuonna, kun tulin paikalle, mä katsoin, että tässä voisi jotain hommaa auttaa näitä ja tehdä juttuja, niin oikeastaan varsinaisesti kävijänä mä en ole koskaan Pimmer-Partyja viettänyt, vaan ekasta vuodesta lähtien ollut tässä tekemässä näitä. Joo, siis mähän en ole koskaan tosiaan ollut ihan pelkästään yleisössä, että ihan
ensimmäistä vuodesta alkaen on ollut ensin talkoissa ja sitten hyvin nopeasti siirtynyt tähän varsinaisen järjestelyporukkaan ihan sitten mukaan. Että vastannut niistä alueen sähköistä nyt pääasiassa ja sitten muusta alueen rakentelusta ja tämän tyyppisistä. Ja oikea rata ajaa aina ensimmäisenä tuonne päättyyn asti. Pimmer Partula oli ensimmäistä kertaa vuonna 2010. Muistan ihan paljon, mutta ehkä parhaimmat on kuitenkin, kun kasataan parteja. Ja kun mehän tullaan jo aikaisemmin, ennen kuin varsinainen tapahtuma alkaa, niin mehän vietetään omassa porukassa aina iltaa sitten torstaisin. Ja siinähän se yhteistyö aina tiivistyy ja tutustuu aina paremmin kaikkiin muihin ihmisiin, sit, ketkä pyörii. Koska kyllähän tuolla ulkopuolella muitakin kuin pelkkää Pimmerportin kasausporukkaa. It's party time! Represent. Party. Stand up. Party. Represent. Party. And move your waistline. Party. Dance. Party. Stand up. Represent. Body. And move your waistline. Body. Dance. Body. Stand up. Body. Dance. Body. And move your waistline. It's party time! Represent. Represent. And move your waistline. Body. Dance. Body. Stand up. Body. Dance. Body. And move your waistline. 2011 oli ensimmäiset Pimmerpartyt ja tultiin silloin mun 3/4 Farkku M5 sinne tukkoisella raitisilmä suodattimella, että etulasissa oli sellaiset jääkiekon kokoiset kolot, mistä nähtiin, kun ajettiin. Ja meillä oli niin kova meininki, että meitä oli 4 tai 5 ihmistä autossa, että me nukutaan autossa ja tullaan perille, mutta luojan kiitos niin löytyy majoituspaikka Ylivieskasta, mihin päästiin nukkumaan. Ja sitten tultiin lauantaina partyylle ja vaadittiin mailille heti, että sen jälkeen ei ole ollut oikein muuta suuntaa kuin Kalajoki ja Pimmerpartyt. 2011 oli eka kertaa ja oikeastaan saman tien ollut puuhastelemassa tapahtumaa. Ja muistaakseni jo seuraavan vuonna oli jo ihan staffiporukassa. Järjestelyporukassa on ollut mukavaa. Mä oon itse semmoinen puuhastelija, niin siellä pääsee kyllä tekemään, että tekeminen ei lopu kesken. Ja monipuolisesti pääsee auttamaan. Tietenkin tekemistä on paljon, mutta kyllä siinä ehtii sivussani myös itsekin nauttimaan ja osallistumaan johonkin kilpailuihin. Musiikkia vähän sieltä torvesta. Joo. Leo.
Kuulon suojaaminen on erittäin tärkeää eturivissä. Me ei olla vastuussa siitä, jos te korvanne pilaatte. Suosittelen käyttämään korvatulppia. Markkimaili Sutiin meni muuten kanssa aika kivasti ja loppuja oli ihan aivan tulee ihan jonkin verran. Sieltä puolella, mutta ei se mitään. Mitäs se ilman jumalauta nyt sitä sarjaa saa? Näytteet on virallisesti tartattu. Mahtavaa. Kattavalta kuunnelmallinen huutoa. Voi luoja, että tota rengeltä vituttaa. Äänet enemmän haluan riittävästi tälle kelille. Poltto on hallittu ja varsinkin jos sen kumokoivat huomioon. Kuunnelkaa kuinka hyvin moottori on säädetty. Ennen kaikkea autot todella nättiä. Toinen puhjata. Todella iso käsi. Päivän hienoin suoritus tähän. Ensimmäistä kertaa Pimmerpartyille mä löysin nykyisen aviomieheni Tomi Teen myötä 2014. Lähdin hänen kanssaan ja sillä tiellä ollaan, nimittäin viihdyin ihan tosi hyvin. Huipputapahtuma. Mä oon Ervasti Roosa, kauneus- ja terveysalan yrittäjä Pieksämäeltä. Mun ensimmäinen BMW oli E36 325 91 vuoden ja vuosi taisi olla 2013. No kyllä siihen tuli laitettua vannetta ja alustaa ja lippaa ja läppää, että se oli ehkä sen ajan semmoinen huuma. Minä ajan tuommoisella F80 M3 2016 vuoden.
No ostettaessa se oli jo niin kuin hyvännäköinen viimeisen päälle, mutta nyt on vähän jotain hiilikuitusta osaa tullut lisättyä sitten koriin. Se on hyvännäköinen auto ollut jo valmiiksi, mutta vähän aina jotain pientä hienosääntöä pitää laittaa. Eka kerta taisi olla ehkä 2017. Tapahtumasta jäi ihan tosi hyvä fiilis, että se oli silloin ensimmäinen kerta kyllä vei mennessään. Et sen takia täällä on varmaan nyt nämä vuodet käytykin. No, oma lemppari on Purnis ja Varttimaili. Ne on sellaisia, mistä mä tykkään. Et se on se savun tuoksu aina, mikä saa sitten vähän tietyllä tavalla syttymään. No, Varttimaili mä oon miettinyt, että siihen täytyy joskus kyllä lähteä, mutta vielä ei ole kuitenkaan tullut se hetki. Ja ratan päässä on sammutin, että jos rupeaa vaikka savu nousee konepelialta tai jotakin muuta, niin sieltä löytyy sammutin tuolta ratan päästä. Ja siellähän on meikäläiselle tuttuja. Viitasaaren perhe on tullut ämmäläisten kanssa. Asiallista toimintaa, kättä yhteen Partasen Mikolle. Ville Saukko esiintyy taustapeilissä iloisena. Ja voittoon rata numero 1. Voittoaika Nikolle 11.959. No, kuminpolttotapahtumahan on totta kai mukavaa. Varttimaili on kans hienoa, siellä jokainen pääsee kumminkin testaamaan omalla autolla, että miten ne laitteet kulkee. Ja kumminkin nyt puhutaan aika lailla suuri osa niistä on vielä siviiliautoja, millä ne porukka pääsee testaamaan. Pimmerpartilla eniten kiinnostaa Varttimaili. Siinä nähdään, että ketkä on talven aikana onnistunut harrastuksen kanssa hyvästi ja siellä on mukavia innovaatioita. Ei voi heti tietää, että keillä vehkeet kulkee. Siellä on osalla harrastista hienoja vapaari E30 isoilla renkailla. Mä en ole tosi kovasti nopeammin kuin uudet M-läiset Varttimaili. Liipehän vetää soul-meiningillä, kumit katuu koko matkalla. Hienosti menee Matin E30.
Kyllä se niin kuin varttimaili on minun nähden niin kuin se kuningaslaji tuossa tapahtumassa, vaikka se ei yleisölle ole niin viihdyttävä, mutta se niin kuin kilpailijoilta mitataan oikeastaan kaikista eniten siinä. Voittoon ajoi rata numero 1. Ja voitto radalle numero 2, 11.525, 201 kilometriä tunnissa. Tämä on tämmönen alun perin M52 P8 tuplavanos ja mä oon tästä yrittänyt rakentaa tämmöstä kunnon äkästä vaparimoottoria. Tavoitteena mulla on joku 300 heppaa tästä, eli joku sama mikä M3 on tehona. Että tässä on nyt 14 puristukset ja tako alakerta ja on atidamperia ja ei vielä hirviä myö nokkaa, mutta suhteellisia myö nokkaa. Ja haavemoottorihan olisi oikeastaan tuo S38 ja sitähän E34 M5 sitä on, mutta enemmän mua ehkä nappaisi se E28, eli semmonen E28 M5 olisi varmasti semmonen. Jos tuosta nyt voittaisi, niin semmoisen laittaisin jonkun hakemaan mulle jostain. Auto on 328 tehtaalta tullessaan. Siihen on vaihdettu M50 Pertta 30 tekniikka, joka on haettu tällä hetkellä voimaa karkeasti vähän reilu 600 heppaa. Akselistot siihen on vaihdettu. Siinä on 3.2 M3 taka-akselisto 210 perällä
Ja sitten eteen on laitettu E90 jarrut M3, liimentäisillä Bremboilla. Autosan nelipirinen ilma-alusta. Ja auto on mulla ollut vuodesta 2008. No jos suosikkimoottoreista lähdetään, niin esimerkiksi E46 M3, se Bemari S54 Perotta 32, eli se 6-sylinterinen rivimoottori, mikä on vapaari, viimeisiä vapaarikutosia, niin se on niin siinä mielessä, se on ollut iät ajat mulle lähellä sydäntä se moottori. Sitten toinen, mikä on vähän samaa tuoteperhettä, mutta mennään tuonne M50-sarjan moottoreihin, niin se on ollut hyvin lähellä. Sitten yksi mikä tulee mieleen, niin tuosta E34 M5, se 3,8 litrainen suorakutonen, niin sanottu puhuuko porukka isolohkosesta suorasta kuutosesta S38 P38, niin ai että. Siinä on niinku musiikkia korville, jos se moottori pelaa oikein. Ahettunahan siitä saa jumalmoottori ja vapaarinahan se on. No on siinä musiikkia vapaarinakin korville. Kyllä se kutosmoottori ehdottomasti on sitten tässä tapauksessa ja heittäisin ihan villinä tällaisen, että kyllä se on sitten noita S-moottoreita varmasti, että S38 olisi semmoinen oma suosikki, iso vanha kutonen. E30 M3 sportti olisi hieno, että no siis kyllähän lyhennetty S38 on aika tylsä itsensä ja se ääni on aivan vitun surkia, mutta jos sinne S38 saisi pellin alle, niin sehän olisi aivan täydellinen siinä kohtaa, että kyllä neloskone on vähän sellainen, että niinku väärähän numeroon soittaa. S38 ilman aharinta on vähän. Eikö se ole vähän vajaa? Se on aika vajaa, mutta kyllä siinä silti se oma fiilis on ja se äänimaailma, että uskon, että E30 M3 se riittäisi sellaisenaan, mutta sitten tulee se, että rupeaa miettimään, että miksi pilasin tällaisen auton, mutta who cares? No siis E30 S62 hän on saanut törkiä makia. Manhartillahan on vissiin sellainen auto ja ilmeisestikin meidän dokumentin tekijä on sellaisella autolla päässyt ajamaan ja se mitä Juhiksen fiiliksestä pystyy niin kuin kuvailemaan sitä autosta, niin se oli jotakin aivan törkiä mahtavaa, että siinä olisi ehkä ylikylien peli. Suosikki BMW-moottorista varmahan on, niitä on aika monta, mutta totta kai bensamoottori, se joku, joka alkaa S-llä, että niitä on Bemari on onnistunut mun mielestä aika hyvin noissa S-koneissa niin kuin ylipäätään, että ei ole sellaista suosikkia, mutta kyllähän nyt niin kuin kuvasta näkyy, niin ei se ainakaan mikään mökkiöljy ole. Eli tämähän on 61 M5. Sillä lailla vähän erikoinen peli, että siinä on Farmari-auto, mihin on V10-moottori, jonka esikuvana on käytetty tämän ajan niin kuin formula-autoa. Ja niin kuin Williamsin formula-autoa ja niin se, että aina sanotaan, että niin kuin kunnon M5 tai siis M-läinen Bemari on vapaasti hengittävä. Ja kyllä mä oon edelleen sitä mieltä itsekin, että kun on vertailupohjaa ahdetusta M5 tai M3 tai M4, mitä nyt onkaan, niin onhan niissä veto aivan saatanasti, mutta kyllä tässä on niinku jotakin meininkiä, että niin vaikka hirvittävän huonomaineinen moottori, mutta kun sen kerran tekee kunnolla, niin sillä voi sitä ajaa aika lujaakin välillä, että 10 sylinteriä, 7-vaihteinen SMG-laatikko peräs ja totta helvetis lukkoperä löytyy tasauspyörästöstä ja siinä on meininkiä. Tämähän näyttää aivan tavalliselta Farmari-autolta, mutta sitten kun se lyö käyntiin, niin moni katsoo, että mikä vitun formula tuo. Ykkönen, M5, köyrinki. No niin, mulkut. Kiinni
Vetäkää turvavyöt, lippa suoraan penkki taakse. Ratisto kiinni, nyt palaa kumia! Sieltä nousee itse kuljettaja-ammattista katolle. Katsotaan mikä fucking ninja. Tää on sitä showpolttoa. Kenguru on pussi-elämä. Sen ravintoon kuuluvat ruoho, lehdet ja juuret. Kenguruilla nykyaikana ei ole juuri muita luonnollisia vihollisia kuin dingo. Kun kenguru liikkuu, se liikkuu pomppien. Se on kengurutyyli. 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 Se on kengurutyyli.
Kenguruilla nykyaikana ei ole juuri muita luonnollisia vihollisia kuin bingoa. Kun kenguru liittyy, se liittyy kondikseen. Se on kengurutyyli. Se on kengurutyyli. Miksi liittyä PTCF:ään? No, siihen on aika paljon hyviä syitä. Meillä on tosi paljon hyviä yhteistyökumppaneita, joilta saa jäsenalennuksia. Meillä on vähintään 6 ratapäivät, johon pääsee osallistumaan velotuksetta. Siellä pääsee harjoittelemaan radalla ajamista. Meillä on useita eri tapahtumia, ulkoilmatapahtumia, missä pääset esittelemään autoa. Samoin messuille pääset esittelemään autoa, kun se on näyttelykelpoinen. Pimmerpartylle pääset huomattavasti edullisempaan jäsenhintaan ja voit ottaa Avekin mukaan siihen samaan jäsenhintaan sitten itsellesi. Ja meillä on lukemattomia syitä, miksi liittyä. Ja yhtään syytä ei ole, miksi et liittyisi. Kyllä sä oot niinku yksi kaikista, että ei ole sellaista niinku syrjimistä, että oot nainen, tai ei ole nostettu jalustalle sitä, että oot nainen. Nainen toki niinku, sitä on kehuttu, että ne ainakin uskaltaa harrastaa ja haluaa harrastaa. Et se on kyllä ollut, niinku yhteisö on ollut tosi kiva ja mukava, että on aina saanut tukea ja apua. Et välillä sitä apua on tullutkin sitten vähän enemmän kuin niinku tarviskaan, mutta on ollut tosi tyytyväinen. Olen tykännyt tosi paljon olla mukana. Olin pitkään alueaktiivina ja todella paljon just ystäviä saanut sitä kautta, että en ikinä vaihtaisi niitä hetkiä pois, kun lähdin siihen toimintaan mukaan. Sitä kautta tutustuu ympäri Suomea BMW-merkistä kiinnostuneihin ihmisiin ja saa lisää tietoa merkistä ja niin edespäin. Kyllä, mä oon kerhon toiminnasta kaikin puolin on saanut paljon irti, että tietysti tuohon autoiluun liittyvää tukea siihen auton ylläpitoon ja korjaamiseen esimerkiksi, niin foorumihan on mahtava väline siihen, sitä neuvoa saa. Ja sitten tietysti kaupankäyntiä BMWn osiin ja muihin liittyen. Ja sitten nämä tapahtumat, siis ratapäivät ja partyt ja monet muut miittitoiminta ja tällainen, niin kyllähän se antaa niinku aika paljon sitten sellaista niinku sisältöä siihen itse autoharrastukseen kyllä. Sehän on ollut alusta asti PTCF:ssä parasta, kun on tullut tosi paljon uusia kavereita ja ystäviä niin kuin tässä vieressä. On ollut kyllä ilo huomata, että näissä porukoissa nainen on yhtä vakavasti otettava kuski ja harrastaja kuin mieskin. Kyllä tämä nyt kuitenkin on se juttu, ihminen on sosiaalinen eläin, niin kyllä se on paljon hauskempaa tehdä porukalla ja löytää enemmän semmoista kulmaa siihen omaankin harrastukseen, ihan niin kuin autojen laittoon ja tapahtumiskäyntiin ja muuhun. Kyllä se on paljon hauskempaa porukassa ja tämmöisessä hommassa se toteutuu. Ja kaikki parhaat kaverit on tästä hommasta tullut kuitenkin, minkä kanssa tänä päivänä pyörii, niin ehdottomasti. Sitä on yrittänyt miettiä monesti, että siitä yhdestä viikonlopusta, kun lähdettiin vaan niin kokeilemaan kiitoratalle autoja, meitä oli se alle 10. Kahtoo tänä päivänä tuota tapahtumaa, niin ei sitä voi käsittää. Se on siinä on niin paljon ollut hyvää tuuria ja asiat on vaan loksahellut kohilleen. Sää on ollut monena vuotena niin hyvä, että sekin on edes auttanut tuota tapahtuman kasvua, että niitä vesisatteisia pimmerpartuja niin mahtuu yhteen käteen. Niin. En tiedä. Tää on ihan
hullu juttu.